tämmöinen ajoittu mua, että minä viimeinen raadi tsekkattu liipu, tämä tätä minä eroamme, että arvomme. Ajoittu kieliin, niin ajoittu unnurunna on kiesää minne lunakuuden unnukkuahti, niin mahtuu mun eltakkusairaan altsima rappu. Ajoittu Afini mahtu kangaa tekin altsimainen ja riikkoja, niin edin jaltsiuminen, niin ne on mahtu pitsuriittuun, Afini mahtu kangaa. Mutta mikki kisi tämänsä ämmään nappu, tuotu kai nohtin ämmään nappu. Mutta sitten kai unnuäriin rapportiin, niin kai sokuriin aina rappu vaan kautta näin. No sitten tämäni ajahtuu niiden erääni, rappu pitsutsi alkeni jahtuun. Mutta tuttu nekisiä piimaragaari tämänkin tiinakkaan. Aina ajahtuu.